No moi. Ootteko pannut merkille, että nämä nykyvehkeet, niin en sano, että pelkästään tämä merkki, niin nämä on vähän ollut semmosia epäluotettavia kaiken puolin. Ja itse on 10 vuotta ajanut Opelilla, mutta ei sitä ole ainut mikä on tehty vähän silleen niin kuin väärällä tavalla. Ja minä voisin teille näyttää, mikä on minut saanut niin kuin pitämään tämän mielenterveyden ja pian kasassa näiden vehkeiden kanssa. Muutaman semmoisen laitteen, mitä minulla itselläni on, ja mikä on semmonen aina henkireikä, kun tuntuu, että joku ei toimi, niin minkä kanssa on aina pärjännyt, ja niiden toimintaperiaate on ollut vähän erilainen kuin näillä vehkeillä. Ja älä hättäile, anna isi tulloo hakemaan sinut hoidosta. Ei tässä mene enää hyvin pitkään. No niin, ja kun on talvi ja sataa lunta, ei metriä, mutta puoli metriä, niin näytän yhden laitteen, joka on minulla ollut 20 vuotta. Ja siinä on sinä aikana ollut tasan kerran yksi vika. Siinä on mennyt risu sinne hihnapöydän väliin, ja silloin se joutui risun ottamaan pois ja jatkamaan linkoamista. Mennään tänne. Ja yllätys, yllätys. Japanilaista valmistetta, vuosimalli 82. Kertaakaan se ei ole merkkihuollossa käynyt, kertaakaan sitä ei ole korjattu missään. Öljyt on ehkä vaihdettu 2 kertaa 20 vuoden aikana. Tämä on ollut täällä maaliskuusta asti, niin kuin näkyy. Katsotaan mitä tapahtuu. Pistetään ryyppy päälle, kaasua pois, tuosta virrat. Voi olla, että ei lähde ensimmäisellä nykäisellä, mutta katsotaan lähtekö kolmannella. Herra Jumala! Polttoainetta ei ole vaihdettu ikinä, eikä ole laitettu säilöntäaineita eikä mitään. Idea on siinä, että siinä käytetään venäläistä polttoainetta. 92, halvinta mahdollista, mitä rajan takaa löytyy. Tässä oli tämä laite ja mennään eteenpäin. No niin, ja puhutaan taas talvesta, jos on talvi, no nyt ei ole, mutta jos on tullut lunta vaikka puoli metriä tai metri, tai ehkä hieman vähemmänkin, niin seuraava vaihe tuon Yamahan jälkeen, lähdetään katsomaan seuraava konetta, mikä löytyy. Jaha, ja tällä kertaa on englantilaista valmistetta. Massey Ferguson 135 Multipower. Vuosimallia 66. Ihan samaa hyvää vuosikertaa kuin tämä ukko, mikä tässä höpöttää. Ja tämä laite on seissut täsmälleen saman verran täällä heinikossa kuin mitä tuo äskeinen Yamaha, eli maaliskuusta asti. Sitä ei ole käynnistetty sen jälkeen. Katsotaan mitä tapahtuu. Lupaan, että lähtee ensimmäisellä startilla. Voi olla, että olen väärässä, mutta katsotaan. Hämähäkit täältä joutuu nyt kyllä karkottamaan poikkeen. Siitä näkee, että tätä ei ole avattu. Annas kun hyppään pukille. Tuosta virrat päälle. Ja katsotaan lähtekö ilman hehkutusta. Noin, ja joku vielä väittää, että Englannissa ei ole tehty mitään hyvää. Se on paskapuhetta. 60-luvulla tehtiin Englannissa traktoreita. Moottori kaikki alkuperäisessä kunnossa. Pumppua on varmasti joskus jouduttu näpelöimään, muuta pientä tekemään. Todennäköisesti tiivistesarja on mennyt kannentiivistesarja jossakin vaiheessa. Tämä on ollut minulla 20 vuotta. Sinä aikana on vaihdettu 4 kertaa öljyt. Polttoaine suodatin kerran. Ja vaihteisto ja perä tai hydraaliöljyt, ne on samassa, tässä on perä- ja hydraaliöljyt, ne on vaihdettu 10 vuoden välein. Ja tämä on toiminut aina. Ja sitten, jos on kesä, katsotaan laite, mikä myös kesäkäyttöön sopii erittäin hyvin ja väri ja valmistaja on aika tuttu. Terapialaite numero 3. Ja väri on yllättäen Yamahan punainen. Ja laitteen vuosimalli on 75 ja malli Yamaha RS 125. Valmistettu aikanaan
Yamaha mietti, että mikä pyörä sopisi parhaiten kehitysmaa-olosuhteisiin. Ja annettiin suunnittelijoille vapaat kädet tehdä mahdollisimman luotettava ja yksinkertainen pyörä. No totta kai se on helppoa. Se oli silloin helppoa 70-luvulla. Nyt tällaista ei voida tehdä, koska tämä toimii liian hyvin. Jälkimarkkinointi, kaikki varaosamyynti, kaikki muut ei toimisi ollenkaan, koska tähän niitä ei tarvitse. Tähän on vaihdettu männänrenkaat ja kiertokangelaakerit koko tämän pyörän olemassaolon historian aikana. Ja myös tämä laite on seissut varmaan yli vuoden, että tätä ei ole käynnistetty. Ja polttoainetta siellä on. Ja polttoaine on venäläistä 92. Hana auki. Ryyppyä. Ja toivotaan taas parasta. Oho, virrat päälle. Oi, noin. Ja ryyppy pois päältä. Näytän myös, että sillä voi ajaa. Jarrut ehkä 70-luvulla olivat hieman sellainen laahain ja lisävaruste. Niillä ei ollut oikeastaan mitään tekemistä pyörän pysäyttämisen kanssa. Että ne oli enemmän semmoinen niin kuin pakollinen lisävaruste, mutta erittäin hauska pyörä kaiken puolin. Ja toimii. Ei koske päähän enää. Vehkeet lähtee käyntiin. Olo helpottuu. Mitäs muuta voisi toivoa? Ehkä yksi asia vielä. Katsotaan vielä yksi laite. Jos sataa vettä tai on kylmä tai lähtee vaikka kalaan taikka metsälle, millä sille olisi hyvä mennä? No niin, ja täältähän löytyy tämmönen tyylikäs tummanharmaa metallivärinen, vähäruosteinen E-mallin Mercedes. Vanha kunnon Väyrynen. Tällä ei varmaan ole ajettu 1 000 000 kilometriäkään. Tai ehkä ensimmäinenkin omistaja on voinut ajaa jo sen 1 000 000, mutta mittarissa ei ole vasta kuin puoli ja näin se lähtee. Ja tämä toimii aina. Ilmastointi toimii tietenkin. Kaikki. Tällä on kiva lähteä. Auton arvo noin 1000 € vetokoukulla. Ja tämä ei harmita aamulla, että pääseekö tällä töihin vai ei ja syttyykö mikä häiriövalo vai ei. Tämä on itse asiassa Mersulla ajaminen on vanhalla Mersulla ajaminen on terapia. Siitä tykkää. Ja ne on halpoja hupia. Tällaista tällä kertaa. Kiitoksia seurasta ja katsellaan jos löytyisi muita yhtä hyviä vehkeitä.